nyt vittuun sen kameran kanssa. Tunnollinen. Mutta... Miksi me ollaan täällä? Niin, sit... Täällä on Hikisten leffanörtten, Hikinen leffamiitti, osa 2. Olemme siis Otaniemessä, Kinopolissa ja tänään katsellaan Bronsonia, joku yllätys. Mitäs sikasäkissä leffa? Joo, eli tosiaan Hikinen leffamiitti, siellä on hieman hikisiä leffanörttejä ja ollaan tsekkaamassa leffoja meidän... Jee! Tällä kertaa meidän teemana on elokuvat, jotka pohjaavat todellisiin tapahtumiin, eli ensimmäisenä me äänestettiin meidän osallistujien kesken Nicholas Winding Refnin elokuva Bronson. Bronson katsotaan ensimmäisenä ja sitten seuraava elokuva tämän jälkeen sitten valitaan sillä tavalla, että se on Sika säkissä -leffa. Eli ei sillä tavalla, mikä sai eniten ääniä, vaan arvotaan kaikista äänestäneistä tai äänestetyistä leffoista. Sitten se seuraava vähän jännitystä. Kyllä meitä oli enemmänkin. Sellaista. Rauli, voitko lataa Mobile Pain? Nyt on Bronson katsottu ja täällä vielä Sandra säätää. Meillä alkaa kohta visa. Visa, mutta mä kyselen hieman fiiliksiä leffasta ennen sitä. No niin, Antero, aloita sinä. Mielipide Bronsonista. Hyvä leffa. Olitko nähnyt aikaisemmin? Tää oli 4. kerta. Noniin. Okei. Okay. Sun analyysi on, että hyvä leffa. Todella hyvä elokuva. Onko sulla mitään muuta sanottavaa? Kattokaa se. Tän takia ei kannata istua eturivissä. No, mites? No, tää on eka kerta kun näin leffa ja olihan se hyvä. No, mikä oli parasta? Mikä oli parasta? No se kun se mies hiero kakkaa naamaa. Varmaan se joo. Siinä oli niinku... Näytettiin aika lailla niinku, millaisen prosessin se kävi niinku, niissä vankilakulmissa läpi. Ja vähän ehkä olisi toivonut, että niinku, oltaisiin ehkä siihen, no kyllähän se silleen siihen nykytilanteeseen, kun tuo leffa on kuvattu milloin, tai siis 2008 muistaakseni on. Varmaan joo. Joo, olisi ehkä millaisessa tilanteessa herra on nykyään. Kaikkien näiden kokemusta jään niin miettimään sitä. Toki kun leffa on niin kuin silleen 10 vuotta sitten julkaistu, niin on vähän vaikea. Mutta siis te, jotka ette tiedä, niin kyseessä on Nicholas Winding Refnin leffa, joka kertoo, mikä se oli, Michael Peterson, joka joutuu vankilaan ja omaksuu sitten alter egon Charles Bronsonin ja hänen pointtinsa on tulla niin kuin kuuluisaksi. Ja miten se tulee kuuluiseksi, koska vittu silloin kovat nyrkit, se on isokokoinen kaveri ja vittu hullu, niin sit se hakkaa jengiä ja haluaa tulla sillä tavalla kuuluisaksi. Vittu päheet viikset. Niin, ja vitun päheet viikset. Sillä on tavoitteita. Niin, siis pitää olla tavoitteita elämässä. Mutta ja siis tää perustuu tosiaan tosi tapahtumiin. No, mites Lasse? Mitäs tykkäsit leffasta? Tykkäsin todella paljon. Pakko suositella. Ah, joo, Rauli vaan kyniä. Onks jotain mä annan kyniä myöhemmin tossa. Mun pitää ensin kuvata tämmönen arvostelu. Niin, mä mietin, miksi sä oot kuvannut tätä siinä vaiheessa, kun me tehtiin. No niin. Mutta onko Lassella muuta sanottavaa, analysoitavaa elokuvasta? Toi kuvamaailma, se visuaalinen erosuosuus oli se, mikä jäi mieleen. Jätti ihan lähtemättömän jäljen, että sen mallinsi sitä päähenkilön psyykettä aika lailla täsmentävästi. Niin. No, se on Refnin tavaramerkki, just tommonen inhorealistinen kamera, niin se. Hieno elokuva. No, mitäs Sandra? Hei taas. No niin. Itse asiassa mä yllätyin iloisesti. Oota, mun pitää laittaa tää kalja. Tai siis itse asiassa kamera paremmin, että... Noi. Niin, siis yllätyin iloisesti. En eka ollut kovin innoissani siitä, että tää Bronson voitti, koska jotenkin jostain syystä ei. Sä et ollut nähnyt tätä siis aikaisemmin siinä tapauksessa. Okay. Ja sitten mä olin kuullut, että tää on niinku Refnin vähiten oman näköinen leffa, mutta kyllä tos mun mielestä kuitenkin huomasi, kenen leffa oli kyseessä. Siis mun mielestä on silleen, kun katsoo sen alkupään tuotantoa ja sitten
mitä sitten vaikka Driveista eteenpäin on tullut, niin tämä on vähän semmoinen mun mielestä epärefnimäinen elokuva. No joo, jos niin. Olet varmasti oikeassa. Mutta tota, niin, se piti sanoa, että itse asiassa tykkäsin Tom Hardista tässä todella paljon. Tykkäsitkö siitä, että tässä näytettiin paljon alastonta Tom Hardia ja Tom Hardin kikkeliä, joka tapellessa heilui ylös ja alas? Itse asiassa en, vaan mä tykkäsin siitä, että tää oli ehkä se rooli, mihin mun mielestä Hardi sopii parhaiten kaikista, mitä mä oon nähnyt. Mun mielestä se on vähän semmonen, vähän liian samanlainen tosi monessa jutussa, mutta tähän se istuu melko hyvin. Mutta siis tässä täytyy välihuomautuksena sanoa, että toisin kuin nimensä, niin Tom Hardin kikkeli ei ollut Hardi tässä leffassa. No niin, mitäkäs sitten Saala sieltä, moikka! Moi! Mä en ollut ennen nähnyt tätä leffaa. Mä jostain kumman syystä kannen perusteella olin aina niin kuin hylännyt tämän leffan, niin mä odotin jotain tosi vakavaa ja jotain taideläjäistä, mutta tämä yllätti mut tosi niin kuin positiivisesti. Tämä oli ihan sika hyvä. Oliko muka parempi kuin Miami Connection? Oli paljon parempi, vaikka musiikista. Siis tässä oli tosi hyvät musat ja mun mielestä ihan paras kohtaus oli se Pet Shop Boys -kohtaus. Mä tykkäsin siitä ihan sikana. Plus Tom Hardyn penis oli mitä olen niin kuin toivonutkin näkeväni. En tiedä, miksei kukaan kertonut mulle, että Bronsonissa näkyy. Mä olisin katsonut se jo kauan aikaa sitten. Mut joo, seuraavaksi mä aion katsoa Fassbenderin Shaming, koska siinäkin on kuulema penis. Joo, mutta se on Michael Fassbenderin penis, no, eikä Tom Hardin penis. Se on ihan hyvä kakkonen. Se on ihan yhtä hyvä. Niin. Mä oon kuullut niin, Mä en tiedä, onko se täysin niin kuin se on Hard. Penis. Okei, oota hetki. Tero, niin, siis että Michael Fassbenderi, mitä? Hyvä penis, 5/5. Okay. Suosittelen. Elikkä tässä oli sun analyysi elokuvasta Bronson. Kyllä. Mites? No tää oli mulle kans eka kerta tän elokuvan parissa. Kuten Saala, myös nautin tästä soundtrackista. Mulla on semmonen pieni kasariperversio, että se kutkutteli sieltä kivasti. Ja aina jos soi melodika soolo, niin se on... Se on plus. Mutta siis myös hyvä tunnelma. Leffa tuntui tosi lyhyeltä, mikä tarkoitti kyllä itselle, tää on, että... Tämä on 1.5 tuntia mun mielestä. Joo, että ei niinku ole edes pitkä. Ei, mutta se myös silleen, niinku, en tippunut missään vaiheessa, että ei, silleen siinä mielessä, että ei olisi kiinnostanut. No, mitenkäs sitten? No? No niin, Taneli. Mitä mä voin vielä sanoa Tom Hardin peniksen lisäksi, mutta... Tarviiko tässä sanoa enää mitään muuta? Mä ihmettelin kyllä, että Hardin penissä ei ottanut ollenkaan osumaan tässä elokuussa silleen varsinaisesti. Herralla vartijoilla oli monta kertaa mahdollisuus iskeä suoraan sinnekin, mutta ei vaan. Ne oli herrasmiehiä. Niin, no ehkä sitten. Mutta siis tosiaan sama, mitä nyt sanottu, kyllä niin kuin visuaalisesti niin kuin aika kyllä komeaa ja katsottavaa, niin kuin monet refin elokuvat on aina. Vaikka Pushead-trilogia nyt ei ollut vielä, se oli aika tämmöinen realismin ojava enemmän, ei ollut niin tyylitelty, mutta... Kyllä siis hyvä oli ja hyvä, että oli vähän lyhyempi, koska yleensä ne henkilökuvaukset tuppaa olemaan aika semmoisia pitkiä, niin tämä oli hyvä, että ei niin kuin lähdetty mitään saatana 3 tuntia jaarittelemaan tästä herrasta, koska ei siinä nyt sinänsä syvällinen henkilö kuitenkaan myöskään ollut. No, mites Jarno? Jos katsoo, että muistaa edellisestä miitistä, niin jatkan samaa linjaa, että kyllä mä tykkäsin Dune Asylumista enemmän. Mites Mikko ja Anniina? Joo, tää oli ihan sekä kerta, kun mä tän näin. Pidin kyllä. Kaikki tärkeä todennäköisesti on tässä vaiheessa sanottu, mutta siis audiovisuaalisesti mielettömän hieno elokuva, mielettömän hienoja peniksiä, kattelukohteluja. Kaikkea mitä voi elokuvalta käytännössä toivoa. Ei lisättävä. Ja on se ihan mukava. Ei Winning Refin parhaita, mutta solid 7/10. Elikkä säännöt on, saa kysyä kysymyksen, jos ei halua, jos haluu, mutta jos kysyy kysymyksen, niin menee sillain, että itse ei siis vastata siihen. Jos kukaan ei tiedä, tulee 1 miinuspiste, jos kaikki tietää, tulee 1 miinuspiste, muuten tulee 1 pluspiste. Tää on kynä. Raulilla on kynä. Tuolta. Yes. Aloitaanko mä? Joo. All right. Ja sitten kun korjataan, niin sitten tehdään sillä lailla, että annetaan naapurille ja sitten käydään läpi oikein. Eli tämä on numero 1. Joo. Mihin minä en siis vastaa, mutta kirjoitan sen sitten. Pitääkö keksiä itselleen joukkueen?
No mun joukkueen nimi on Con Air, mutta semmosella niinku espanjalainen con. Eli niinku with air. Onks täällä kyniä vielä? Joo. No siis. On tossa, missä? Tossa. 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 Mulla on 100. Joo. Tossa pussissa. Tossa, ei kun siinä Anteron jaloissa. Mä oon toimittaja, mulla on 50 kynääriä. Onko kaikki valmiina? Onko tässä A ja B kohta? Ei, tässä on vaan yksi. Tässä oli alun perin A, B, C, D. Sitten mä ajattelin, että se on ehkä vähän huijaamista. Elokuvassa Mean Girls, hahmo nimeltään Gretchen Wiener, yrittää lanseerata uuden sanan. Mikä se sana on? God damn. Valmis. Mä luotin Saalo siihen, että sä tiedät. Helvetti. No niin, Antero, mikä sun reaktio tähän kysymykseen on? Hyvä kysymys. Elikkä, missä animaatioelokuvassa israelilainen laulaja Ofra Haza duppaa roolinsa kautta laulunsa 17 eri kielellä, mukaan lukien suomen kielellä? Eli mikä animaatioelokuva? Ja jonkun pitää tietää. Mitä? En tiedä. Minä tiedän. Ihanoo. Mullakin on sunnen tunne. Saanko uudestaan sen kansalaisuuden nimen? Mä voin ihan koko kysymyksen. Missä animaatioelokuvassa israelilainen laulaja Ofra Haza, edesmennyt, duppaa roolinsa kautta laulunsa tässä leffassa 17 eri kielellä, mukaan lukien suomen kielellä? Vaikka itse puhun, että kieleen olenkaan. Mä pidän kättä tässä. Okay, aika vaikea kysymys. Scream-elokuvasarjassa tunnetaan tää maski nimellä Ghostface, mutta... Ei vittu. Millä nimellä se on, kun Dewey on ykkösessä nostaa sen paketin, missä on se puku, niin minkä niminen se on siinä? Jarno on kysynyt sen multa varmaan kolme niin, kertaa aikaisemmin ja mä en ikinä muista. No niin, tiedätkö Sandra, koska tää on sun lempielokuva? Siis en varmana vittu muista, mutta nyt pitää oikein kaivella. Sitten kysymys numero 4, kuka haluaa esittää? Minä. Tero. Koska äsken näimme elokuvan Bronson, niin piti kysyä kysymys tietenkin Charles Bronsonista. Ja kysyn tässä nyt, että kuinka monta Death Wish-elokuvaa on tehty? Ja lasketaan myös remakeit. No tämähän oli helppo. Tämä oli ihan hyvä kysymys. Joo. Tähän mä sain jotain. Tuli miinuksia varmaan. Eikö, mä veikkaan, että täällä ehkä saattaa yksi olla, joka ei tiedä. Joka ei tiedä. Mitä vittua? Yksi, joka ei tiedä. Niin. Mä kuvaan sitä parhaillaan. Mä ajattelin, että tässä voisi olla miinuksia, kun kukaan ei tiedä. Mä annan sulle vinkin. Mulla on kaikki muut paitsi se remake mun hyllyssä. Tosi hyvä. Onneksi mä oon sademiehenä, niin kuin muistan ulkoa valokuva muistilla sun leffahyllyn. Yksi sä kerrot, kun mä oon tätä remakeä tehty. Lasketaanko tähän myös se epävirallinen jatko-osa? Ei minä. Ei lasketa. Okay. Jos nimessä on se Death Wish. No niin. Kenelle sitten kysymys numero 5? Mä voin, koska liittyy edelliseen. Hyvä, Lasse. Charles Bronson kysymys taas, eli vuoden 67 elokuva Likainen tusina. Kuka on ohjaaja? Likaisen tusinan ohjaaja. Voiko muistas? Kenelle sitten oli vielä kysymyksiä? Mä voin kysyä. Eli kutonen. Yes. Dolph Lundgren esiintyi vuonna 85 kahdessa elokuvassa. Nimeä nämä elokuvat. Jaha, no niin. Mä voin vielä kertoa muuten tähän sitten trivian myöhemmin, niin kolmas leffa, jossa hänen piti esiintyä, mutta... Joo. Vähän luotin suhun, Rauli. Yks tän 6 vai 7? Mitä hän käsitys? Kovia veikkauksia on. Mikä toi... Tai mistä... Don Siegelin ohjaamasta Clint Eastwoodin tähdittämästä elokuvasta tuli uusi versio tässä hiljattain.
Voitko sanoa vielä kerran? Don Siegelin ohjaamasta elokuvasta, jossa Clint Eastwood näytteli pääosaa, niin tehtiin uusi versio tässä hiljattain. Niin mikä elokuva? No, mikä on hiljattain? No sanotaan tässä pari vuoden. Okei. Okay. Hyvä kysymys. En kyllä nyt itsekään tältä, mikä tuossa olisi. Suomeksi tai englantiksi? Varmaan molemmat käyvät. Molempikään. Tämä on hyvä, siellä on varmaa tietoa jo. Laita se suomennettu nimi. Murra nyt oli vähän ennakkoluuloja, älä kysy mitään arskasta. Elokuvassa kommoida. Mikä on? Kysy syltty kysy. Kasi. Siis, tämä on vähän avoimempi kysymys ehkä, tai liian avoimempi. Siis kysymys on elokuvassa Die Hard, minkä joku ehkä on nähnyt. On se jatkuva vitsi, että Bruce Willis on sen koko ajan ilman kenkiä. Mut miksi se on ilman kenkiä? Ei vittu. Okei, niin en olisi muuten kysynyt tätä, mutta koska oli, että yllätäjä kysyi Stallonen kysymys. niin esitän Stallonen aiheisen kysymyksen. Minkä niminen hullu johtaa omituista kirveskulttia elokuvassa Cobra? Eli toistan, minkä niminen hullu johtaa omituista kirveskulttia elokuvassa Cobra? Mitäs? No, Sandra. Niin. Mitä mieltä oot, oliks hyvä kysymys? Siis todella helppo. Aivan liian helppo. Mitäs tää tarkistaminen menee? Painetaan lappuja ja tällaista. Mm. Periaatteessa niinku vieruskaveri korja. Alright. Eiköhän tässä... Mulla puuttuu täällä vielä yksi. Noniin. Eli hetkinen, Saala, mä otan sun rallin. Ja sit mennään niinku tällä... Tuleeko vielä yksi kysymys? Ei. Saako huumoripisteitä? Ei. Mutta suosittelemme huumoria silti. Okei. Pisteitä sitä. Mä edes... Joo. Sara oli sulla. Hyvä mielä. Eikö sä annat Anterolle, jos menee tämmönen Snakes and Ladders? Niin okei. Okay. Noniin. Tehdään näin. Mikon. Se on Jannin alattu. Elikkä fraasi, jonka Gretchen Wiener Mean Girls yrittää lanseerata, on fetch. Kaksi pistettä! Siis hetki, eikö tää ole vaan yksi piste per kysymys? On, mutta kun toi on siis saanut toisesta. Mä tiesin, että mulla on seuraavakin oikein. Okei, tämä on. Ketkä kaikki sai oikein tämän? No niin, eli se, jolla on mun lappu, eli Rauli, annat mulle yhden pisteen. Joo. Numero 2 on Prince of Egypt, eli Egyptin prinssi, DreamWorksin elokuva. Joo. Voi, joo. Oliko jollain? Ansku ties, eikö niin? Eli Saala sai yhden. Meillä on siis puhuttavaa. Joo. Myötänyt kohtautuvan. Sitten oli seuraava kysymys, joka liittyi Screamiin. Ja oikea vastaus on Father Death. Father Death. Okei, kuka tiesi? Tiesko kukaan? Tiesko kukaan? Ei. No sitten pitää antaa yksi miinus piste sinne. Juon lisää kaalia. Siis Wikipedian mukaan niitä on 5 plus remake, eli 6. Kyllä, oikein vastaus 6. Vittu, laitoinko mä viime? Taisin laittaa. Sulla oli 5, mutta aika hyvin kyllä haisteltu tuolta. Tää on kyllä ihan helvetin vaikea lisää. Mä oon tuosta oikein. Sitten seuraava. Tuliko tästä? Tää on vissiin Terolla, kun tulee tähän. Ihan kuin taas oikein. Niin hetkinen, ketkä? Joo, koska mulla meni ainakin väärin, eli Tero sai pisteen. Joo. Niin on, muistetaan sit aina katsoa, että saiks kuinka monta oikein ja niin poispäin. Et jos kaikki sai oikein, niin tulee miinusta ja niin poispäin. Kuka oli vitos kysymys? Tää Lasse. Rupert Aldridge. Mikä se ketkä tiesi? Mikä se kysymys on? Mä se oli se likainen tusina. Niin ohjaaja. Rupert Aldridge. Tiesikö kukaan? Mitähän mä siellä laitan? Ei, elikkä siitä tuli miinus. Miinus Lassen lappu. Miinus yksi. Liian vaikea. Vastelen muutenkin, että ensi kerralla oli ehkä vähän helpompi. Tietty mun mielestä mun oli tosi helppoa. Munkin oli tosi helppoa. Okei, seuraava kysymys oli se Dolph Lundgren. Se oli Antero, eikö näin? Yes. Ja tässä kun oli 2 leffaa, niin varmaan puolikkaat oikeista vastauksista. Miksei? Mutta se on sillä vähän epskaa. No, mutta annetaan. Vai? No, okei. No, oikeat vastaukset ovat
Oikeat vastaukset ovat tietenkin Roki Nelonen. Yes! Ja 007 ja kuoleman katse. Vittu niin muuten onkin! Mitä mä kirjoitin Red Scorpioni? Niin totta! Joo, joo, mut siis tota niin... Katsopana oli, mitä mä vastasin. Ihan hyvä, hyvin. Mutta siis toisessa leffassa toisessa leffassa sentään Dolphi näyttelee oikeesti. Et He-Manissa se sentään on oikeesti. Mä oon sitä nähnyt Commandon, mutta mut siis tiesittekö, että milloin He-Man tuli? 88, onko se 88? 88 He-Man. Joo. Takaisin seiska. Sieltä sanotaan 87, voi olla. Mutta hei, siis tämmönen juttu, että Dolph Lundgren piti näytellä myös pääpahis venäläistä Rambo kakkosessa, mutta ne tajus sit jossain vaiheessa, koska se ilmestyi samana vuonna kuin Rocky Nelonen, että mitä vittu, että... mutta siis se, että ne tajus sen, että ei saatana, että meillä on kaksi Stallonen tähdittämää elokuvaa, jossa tota, niin Dolph Lundgren näyttelee tätä pääpahista, jotenka se sai fudut tota, niin sen takia tuosta Rambo kakkosesta. No niin, seiska. Mikäs se oli? Se oli Taneli mun mielestä. Se oli Clint Eastwoodissa. Niin, se oli se... Mikä remake tehtiin? Niin, remake tuosta Don Siegelin leffasta, missä Clint Eastwood näyttelee, niin tehtiin nyt tässä hiljattain. No mikä se oli? Se on toi Beguiled tai Corporal McBeal on myös alkuperäinen. Oh, ai se oli remake, siis se Sofia Coppolan. Jep. Niin, se oli remake. Se on joskus 60-luvulla. Siis se missä on Nicole Kidman. Niin, hei, oliks muuten kenellekään tietoa tuosta äskeisestä? Täällä oli ainakin. Okei. Okay. Oli täälläkin tietoa. Hyvä. Eli seuraava kysymys. Kasi. Se oli se mun Die Hard -kysymys. Eli vastaus oli jotenkin mun mielessäni tiivistettynä näin, että kun se on lentokoneessa matkalla sinne tuota New Yorkiin, vai mihin se nyt meneekään, missä ne tapahtuu tällä hetkellä, niin tota, se vieressä oleva tyyppi kertoo silleen, että lennon jälkeen varpaiden kipristely varpaita matolla. Sitten se ottaa kengät pois ja kipristelee matolla ja siinä on se, että motherfucker oli oikeassa. Ja Tämä itse asiassa mun mielestä on ollut meidän visassa. Tai kyselykysyri. Vähän ainakin kysyttiin, että mitä se teki, kun se pääsi hotellihuoneeseen tai jotain. Joo. Mutta okei, saanko pisteen siitä, että mä kirjoitin, että otti kengät pois. Koska siis sen takia sillä ei ole kenkiä. Ei. Okei, kyllä mä olisin vittu tuon tiennyt, saatana. Eli Mikkokin sai pisteen, oli tietoa. Siinä tulee vielä myöhemmin, että se yrittää etsiä niitä kenkiä, mutta ne on aina liian pieniä. Niin, kyllä. Koska sehän manailee sitä, että vitun saksalaiset, kun niillä on niin pienet jalat. No niin, mikä kysymys? Viimeinen kysymys. Mikä se oli? Se pahiksen kobra nimi. Siis kyseessähän on Night Slasher. Kuka ties? Ei siis mutsis. Tiesis kukaan? Tauli otti miinuksia. Mitä vittua? Antero, mä luotin suhu! Mä vastasin Teuvon lomaan. Mä annan Anteralle puolikkaan, koska se näyttää Teuvo Lomanilta, kun se tulee hissistä. Oi vittu! Vittu, viinukset tuli. Ei perkele. Ketkä sai 0 pistettä? Jee, mä! Ketkä sai 1 pisteen? Mä saan muusta puolikkaan, kun Mikko antoi mulle ehkä liikaa pisteen. Sait sä vaan puolikkaan pisteen. Mutta eikä omasta sanonut mitään. Siitä piti saada yksi, jos miten se meni, niin, joku tietää. Jos, niinku, mut ei kaikki. Jos osa tietää, niin sait siitä saa 1. Mutta osa on laskenut kyllä eri tavalla. Tätä kyllä teet selkeästi käy visoissa, kun ei tuolle ohi. Ai, kukaan ei. Kuka sai 2 pistettä? Mä sain 1,5. 1,5, okei. Okay. 3. 3,5. 3,5. Onks kellä 4? 5? Okei, onks kellä enempää? Ei. Siinä. Eli oliks 4,5 korkein? 3,5. Okei, nyt tarjotaan tiebreakerin. Mä voin keksiä tiebreaker. Ai mitä, ketkä? Saala ja... Taneli. Taneli. Minä keksin tiebreakerin. Oi, jotain niin paljon. Hei, mä haluan keksiä tiebreakerin. Mä voin keksiä. Te voitte keksiä yhdessä. Voi mitä olla 2. Kommandokysymys. Joo. Sandra. Voi vastaa se, mikä oli viime visassa meidän varalla. Muistatko sen vastauksen? No sä voit kysyä. Mä voin katsoa sen. Okei. Taneli on siis elokuvassa, Amelie, kuinka monta orgasmia siinä kuvataan siinä yhdessä kohtauksessa? Jaha, siellä on, orgasmin laskija. Lauli, olit sä nyt kysynyt. Vastaan sillä lailla reilu, kun tää oli oikeesti meidän edellisestä visasta, niin tää ei ollut nyt sillä, että minä vaan keksin. No, eihän mä kysyä. Siis, niin tää oli reilu, koska tää oli meidän visasta, jossa Saala on ollut. Ei se siis kysyä, meidän käytetty, tää ei siis käytetty. Okei, okay. No niin. Niin kuin mitä vittua?
Eli saa lavointi. No niin. No mikä oli oikea vastaus? Vastattiksi jo, vastasit se jo. Joo, mutta ei mulla kyllä täällä juttu. No arvaa jotain. 6 mä pistin. Yleensä nyt enemmän. Mitäs Saara sanoi? Pistin 7. Se on enemmän. 15. 6 type heikki. 15. Niin, eli saa olla lähempänä. Paljon oikea vastaus. Joo, mutta joo, siis hyvä, että just sinä alasit sen verkin. Sandra, mikä on oikea vastaus? 15. Noni. Joo. Onneksi olkoon voittaja. Yeah. Mä iloitsen siitä, että tällä niinku kasari action leffalla ei voitettu tätä visaa. Yeah. Rauli. Voit ehkä tarjottaa Nelille karkin. Se bondi. Hei, mä avaan tätä. No vittu joo, siis se oikeesti. Mua hävettää itse, koska niin, joo, niin. Noni, Rauli, onks sä onnetar? Oon. Niistäkin tulee latsuus mieleen. Mulla on ollut komitoinen latsuus. Noni. Ota. Joo, Ben Hood. Kerro mitä tapahtuu. Eli nyt arvomme seuraavan hikisen leffamiitin, eli kolmosen elokuvateeman. Ja sitten tämän teeman sisällä ehdotetaan elokuvia ja äänestellään niitä. Oota, mä ensin kuvaan tälleen näin, että mitä, minkä, joo. Sä huijaa, sä et katso sillä kameralla, että miten. Vittu, jos sieltä tulee se western. Niinpä. Dan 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 dan. Westernit. Jee! Eikä ollut animaatio. Jee! On western animaatio. Niin, kyllä. Mä ainakin aion ottaa vain Cowboy Bebopin. Okei, sitten mites tää sikasäkissä leffa? Onko kaikki antanut oman sikansa säkkiin? Ei muuten vielä. Kuka haluu arppua? Mä täällä sekoittelen. Onks jollain sikavia tullut? No niin, kaikki hakee sijat. Ja joku muu saa tulla sitten valitsemaan. Sellainen, kellä ei ole omaa sikasäkissä, niin voi tulla. Kaisena haluu osallistua. Olemmeko muka niin moderni yhteiskunta, että mies voi olla onneta? Ehkä me olemme. No, hei, come on, mä olin äsken. Niin. Se oli vitsi. Toi pitää. Diskreetisti sinne. Ja nyt sillä ei... Nyt mä vielä sekoitan. Sekoitan nyt silleen kunnolla. Pitikö näette leffalla ne, mitä oli äänestetty siellä aiemmin? Joo. Ui. Ei mennyt oikein. Voi vittu, mä toin Batmania ja Robinia. Ole sinä, onneta, valitsi siellä yksi. Ai niin, pitääkö olla sillä, että kukaan ei saa nähdä, mikä se on? Ei, kyllä nyt voi paljastaa. Kohta me nähdään. Oh my god! Yes! Oi vittu. Mä oon siis koko leffan miitti koko. Mä jo luulin hetken, että se on Pain and Gain. Siis niinku, tiedätkö, tää on just tätä. Miten niin? Vittu vaan niitä leffoja, jotka mä oon nähnyt. Hyvä leffa, mutta... Elokuva, jota Rauli ei ole nähnyt. Joo! Harry Potterit. Nyt vielä 7 säkkiin. Aion katsoa ennen seuraavaa leffamiittiä ne kaikki. Mm-hmm. Sitten tulee Potter 5 sen jälkeen. Aletaanko katsoa? Hei, vittu. Moi Sandra. Mä haluun. En halua. Meillä on just nyt, ollaan katsottu... Juotu tää. Ja me ollaan katsottu elokuva Rush. Sä ilmeisesti näit se ekaa kertaa. Kyllä. No, mitä mieltä olet leffasta? Olihan se melko hyvä. Melko hyvä? Oli siis ihan sä mitä... vollotit! No. Sä, okay. Sä itkit ääneen! Okei, okay. Sanon yhden jutun. Se, että mä itken elokuvassa ei välttämättä ole hyvän elokuvan merkki. Mutta oli siis kyllä ihan vitun hyvä leffa. Olisiko uskonut, että formuloista voi tehdä noin mielenkiintoisen elokuva? En, mutta tää oli siitä vielä tosi super poikkeuksellinen, että mä eka ajattelin, että formuleffa, mut sit kaikki vähän huurutti sitä ja sanoin, että okei, tää on, sit mä niinku oikeesti mä ilahduin, kun sit tuli sieltä säkistä, tuli se sika. Ja sit mulla oli niinku korkeat odotukset, mut tää silti jopa ylitti ne. Niinku semmosella tunteiden vuoristoradalla tunsin vahvaa vihaa ja surua ja jännitystä. Ja niinku, tiedät sä, että meitsi on sellainen, ei vittu, kuka voittaa, nämä formulat on ihan niinku, en olisi ikinä uskonut. Plus mä en seuraa formuloita, niin mä en oikeesti edes tiennyt, miten tässä lopuksi käy. Joo, oli tosi hyvä. Vähän itkeskelen ehkä. Saattaa olla. Mut vähän en siis itkenyt sillain... Mä itkin sen takia, että se oli niin sellaista hyvää yhteishenkeä. Niin se oli se suurin syy, että se oli semmoinen tietysti fair play-meininki. Siksi mä en ole varmaan ikinä pärjännyt urheilussa, että musta se on niinku tärkeintä. Onko sulla tuolla muuten jotain viinaa? Ei, vettä vaan. Mites Tero?
Leppa. Mä oon nähnyt tämän. On muuten komea takavalo, sun kasvoista ei saa niinku mitään selvä. Jos mä laitan kädet jälkeen. Vielä purava ääni. Mä tuun tänne. Niin, kerro vaan. Niin siis mä kävin katsoa tuon aikanaan elokuvateattereissa ja tykkäsin silloinkin ja tykkäsin nyt. Joo. Tossa on niinku jotenkin tosi hyvin silleen, että totuus on tarvoa ihmeellisempää, koska kukaan ei olisi kirjoittanut fiktiivistä tarinaa tolleena, että no, kesken kauden se vaan loukkaantuu ja sitten jännitetään vaan, että jaksaaks ne loppuun asti ajaa silleen koko kauden muut formula-tyypit. Ja niin, tulee silleen, niin silleen. Koska se on niinku siis niinku, että jaksaako ne ajaa, koska niin, voi olla silleen, että on niin pitkä kausi, niin ei, en mä jaksa enää ajaa. Ei, on toinen tavallaan silleen, niin okei, okay, sit se niinku tulee jostain 42 päivän sairausloma, että jaksan melkein formulaa ja osallistun kisaan vielä ja sit jännitetään silti loppuun asti. Joo, siis. Niin se oli kyllä jotenkin totuus, on tarvoa ihmeellisempää. No, koska jos tuossa on sellainen kliseinen niin Hollywood-tarina, niin molemmat ollut siinä finaalissa yhden pisteen päässä toisistaan ja molemmat loppuun asti, kunnes jotain. Mutta, ja toinen olisi kuollut. Ja toinen olisi kuollut, tai ei. Ei Hollywoodissa. Mutta toi oli niinku, ja itsekään en tunne formula-historiaa, mutta toi on hyvä tiivistys silleen, että en jaksaisi ehkä katsoa ne kaikkia X-ää, 24 kisaa, monta ne ajaa? 15 tolla kaudella. 15, siellä tietoa löytyy, plus tietoa ne löytyy. Ne on ollut, ne kisat on ollut pidempiä silloin. Niin. Ja kun 72 kierrosta, niin. Hei, mitä helvettiä. Niin. Ja siis toi myös hyvin sen esiin, kun naurettavan vaarallista se koko homma on ollut. Ne tyypit niinku ajaa jollain niinku pommeilla, niin kuin se toinen tyyppi kuvasta. Niin. Helvetin kovaa ne menee ja räjähtää, jos vähän niin osuu joku kivi niin. Et silleen, kun mutteri löystyy, niin auto räjähtää. Ja mitä 20% kuskeista kuoli, niin on se niin, aika iso. Kaksi kuljettajaa on kaudessa kuoleen. Niin, mutta joo, siis mun mielestä ihan fair enough, niin kuin, että, ja sehän tekee mielenkiintoisemmaksi vaan tämän urheilulajin, että ja, mutta, siellä kuolee jengiä. Mutta sitten se on jotenkin hauska toi, että niin rahan valta silleen, että nyt on myyty niin paljon TV-oikeuksia, että ei pysty vaan keskeyttämään kisaa, että ei ole pakko ajaa, vaikka kuoli sitten. Kyllä, mutta näin se menee. No, mitäs Lasse on mieltä leffasta? Joo, siis laji entusiastina täytyy todeta, että tämä on varmaankin paras lajikuvaus, mitä Fykkösistä on. Meillä on toki ennakkotapaus 60. Eli sä tiedät formuloista? Joo. No niin, hienoa. Niin realistisin varmaankin, tai jopa hyperrealistinen. Tuossahan tuo elokuva on täynnä niitä niin kuin extreme lähikuvia auton osista ja kilpailutilanteista yömässä. Niin, tuo on varmaankin parasta antia, mitä toi on, ei pelkästään lajikuvauksena, vaan myöskin elokuvallisesti. Mm. Niin siis tuo jäi ajatus kesken, että meillähän on ennakkotapaus formula-elokuvista 60-luvulta jo Frankenheimerin Grand Prix. Mutta sen jälkeen on aika pitkä tyhjiö ennen tätä. Ennen Driveniä. Driven. Varmaan puutteessa. Siis eikö Driveni pitänyt alun perin olla Renny Harlinin ohjaama elokuva Ayrton Sennasta, jonka pääosassa nähdään Sylvester Stallone, ja sitten me saatiin Driven. Mutta onko Driven F1? Eikö se ole kartta-autoja, niin kuin Jenkeissä, kun ollaan? Niin, no, mutta siis se, että sen piti alun perin olla F1-leffa, koska mä muistan että siitä uutisoitiin joskus, vuosi oli ehkä 96 tai jotain tämmöistä, niin oli silleen, että nyt tulee Sennasta leffa, koska eikö Senna kuollut 94? Se, että uutisoitiin tästä, että Renny tekee leffan, jossa Sylvester Stallone näyttelee Ayrton Sennaa ja lopputulos Driven, niin voi vittu, oikeesti. Niin kuin. Sennan dokumentti, mikä tuli tuossa jokunen vuosi sitten, on se kyllä on erittäin hyvä. Okay. Mulla on hämärä muistikuva siitä, kun mä oon nähnyt sen kisan, Ayrton Senna kuoli. Se oli varmaan ekoja kisoja, mitä mä näin Lasse 7V silloin. Se kyllä jäi aika lailla elävästi mieleen. Joo, siis mullahan on se, että mun isä on se, tai seuraa moottoriurheilua. Ootas, mä käännän tän kameran vielä näin, niin näette mun naaman, kun minä puhun. Niin siis isäni, joka tykkää moottoriurheilusta hyvin paljon, niin meillä on siis aikoinaan katsottu muun muassa Formula 1. Ja muistan, että se oli aina sunnuntaina.
silleen, että piirrettyjen jälkeen alkoi se saatana F1 tulemaan sieltä ja tota niin, niin ei mua kiinnostanut varsinaisesti, mutta mä muistan sen, että mun isä katsoi kisoja ja se myös kertoi aina jotain fakta-asioita, trivia juttuja sieltä aina välistä ja näin ja siis sitä kautta mähän en oo niinku elänytkään silloin kun Niki Lauda ja James Hunt on niinku kisannut, mutta nämä nimet on mulle tuttuja niinku lapsuudesta. Ja mitä? Meillä sama. Joo, mut siis se että niin kun, ja mä muistan itse asiassa myös ton Sennan kuoleman siis sille että en välttämättä niin kun livenä katsonut TV:tä tai siis niin kun nähnyt just sitä lähetystä kun se kuolee, mut sillä tavalla että kun tää tapahtui, niin silloin niin kun mä oon tullut jossain vaiheessa, että silleen niin kun sitä on käyty läpi, eli se kisa on pyörinyt meillä silloin aikoina. Ja mä kävin katsoa tän leffan, eli Rushin mun isän kanssa, tai mun molempien vanhempien kanssa, kun tää tuli teatteriin. Ja muistelen näin, että isällä oli kyllä muutama semmonen, itse asiassa ei ihan näin mennyt kyllä, silloin kyllä minä muistan, mutta siis silleen, että niitä oli hyvin vähän, siis että se kommentoi tyylin kahteen asiaan. Eli toisin sanottuna, kuten sä sanoit, että hyperrealistinen, niin ilmeisesti tää on tosi lähellä niin kuin totuutta. Yksi, mikä tuossa, jos ajattelee oikeaa historiaa, oli tuon Huntin ja sen tallipäällikön McLarenilla, eli Teddy Mayerin välinen yhteistyö ei todellakaan ollut noin helppo kuin mitä tuo elokuva antoi ymmärtää, vaan ei varmasti. Oli vastakkain ihan joka välissä, ja tuo loppuratkaisu vielä, niin Hanthan oli suunnilleen kurkussa kiinni, kun Mayer tuli siihen, koska luuli hävinneensä sen huonon rengastaktiikan takia. Okei. Okay. Niin sen olisi voinut ehkä tehdä toisella tavalla, mutta tosiaan ihan siis draaman takia, niin nimenomaan. Täytyy aina muistaa, että kyse on elokuvasta. Niin, se on vain elokuva. Niin, nimenomaan, että välillä, niin kuin, välillä otetaan hieman vapauksia, taiteellisia vapauksia. Kyllä. No, mutta niin, Jarno, tosiaan, niin sä oot tässä kommentoinut jo hieman jotain, mutta niin, mitenkäs tää leffa noin niin kuin muuten? Oliks tää eka kerta, kun näit? Eka kerta. Mä en tykännyt siitä lähikuvakikkailusta. Siellä oli paljon samoja kuvia pitkin leffaa. Muutenkin se oli vähän liian sekava, ne lähikuvakikkailut. Mut sitten tää draama puoli on silleen koskettaa ja sitten mä oon silleen, voi vittu. No okei. Siis yleisarvosana tälle elokuvalle? Mä antaisin ehkä... Mä laitan Letterboxediin 3 tähteä. Okei, 3/5. 3/5. Se on jo ihan hyvä elokuvan merkki. No. Saanko mä lisätä tuohon äskeiseen? Totta kai. Kävin tuolla pissa huoneen puolella ja mietin vielä lisää. Mutta siis, ja kävit näköjään vähän pyyhkimässä myös. Joo, vähän meikkiä. Joo, meikkiä kyllä. Mä kysyin Terolta, että onko mun meikit valunut, että näkee, että mä oon itkenyt, ja Tero sanoi, että ei joo. Mutta sit olihan ne. Mutta mikäköhän mun ajatus oli? Niin, tää saattaa johtua siitä, että olen nauttinut jonkun verran viiniä. Mutta jonkun verran viiniä, tässä on myös soda. Mutta siis, mut tää oli hyvä esimerkki siitä, vaikka tää nyt ei ehkä mene mihinkään mun top 50 edes. Mutta tämä oli hyvä esimerkki siitä, minkä takia mä rakastan elokuvia ja ihmiset rakastaa elokuvia. Sillä lailla sä tunnet tunteita 1.5 tunnin aikana pimeässä salissa ja oot sillä lailla... Se on upeaa. Oli hyvä pointti. Mm. Mä voin vedota tähän. Mua ärsytti ja sit olin koskettunut. Mm. Mun mielestä itse asiassa tähän kommenttiin varmaan on niin kuin hyvä lopettaa tää koko helvetin video. Että siksi me ollaan täällä. Hikinen leffamiitti. Näin on.